Mun aiempi video päätyi tän feministin hampaisiin. Minä olen valkoinen suomalainen heteromies. Tämän videon alussa minulle ei ollut aivan selvää, millä tavalla naiset ja miehet ovat eriarvoisessa asemassa. Tämä on minun oppimatkani. Nyt mädätetään ja kunnolla. Siis se video kertoo incel- ja lautakulttuurista. Ja siinä mä kerroin mun näkemyksen siihen, että minkä takia yhteiskunnassa on naisia vihaavia nuoria miehiä. Ja se mun tulokulma oli se, että se johtuu yleisestä syrjäytymisestä sen sijaan, että olisi joku tämmönen niin kuin oikea incel-liike tai naisvihamielinen liike. Ja se video sai ihan hyvää palautetta pääpiirteissään, mutta sitten kiinnostavinta palautetta oli mun mielestä Rento Feministiryhmästä. Siellä koettiin sillä tavalla, että tämä kulttuuri on oikeasti naisvihamielinen ja että se mun video vaan normalisoi sitä. Ja erityisen paljon tykkäyksiä ja komppausta sai tämän Nina Judenin kommentti. Ja sitten oli myös jännä lukea sen takia, koska mä en ihan ymmärtänyt, että mistä siinä oli kyse. Siispä mä soitin Niinalle ja pyysin sitä selostaa mulle. No niin, moi. Kiva. Kiitoksia, että tää onnistui tää juttu. Joo, ei mitään. Jännittävää, ihan hauskaa mun mielestä. Oli kiva idea. Mitä sä ajattelit, kun sä näit sen videon? Mä luulen, että se on ehkä se, että se tavallaan niin kuin meidän ääni, johon se inselien viha ja usein myös se niin kuin oikeasti kohdistettu häirintä, niin osuu, niin jää vähän sivuun, koska siellä on just niitä, jotka kertoo, että joo, että ei se ole niin paha ja se on vaan läppää ja tämmöistä, että me, joille se oikeasti on niin kuin uhkaavaa, joihin se niin kuin oikeasti kohdistuu, niin jää sivuun, koska me ei voida niin kuin suhtautua siihen tavallaan vaan silleen pienelle uteliaisuudelle myötätunnolla, koska me koetaan oikeasti ne haittavaikutukset siitä, ja me koetaan oikeasti se mahdollinen turvattomuus ja pelko. Kiitos. Kertokaa nyt, mitä on sydämellänne. Liikkeessä, jossa neiti Rosenberg työskentelee, ei makseta ylityökorvauksia. Tavanomainen tilanne. Katsotaanpas. Meidän yhteiskunnassa on ollut aina hyväksyttyä vihata naisia, ja nyt ne kokee syrjinnäksi sen, ettei naiset enää ole niitä varten, vaan niitä pitäisi kohdella tasaveroisina ihmisiä. Hyvin menee. Herrat nauraa. Joo, mitäs, otetaanko vielä toinen kierros? Se, mitä me puhuttiin siinä keskustelun aikana, ei ollut mulle kuitenkaan niin itsestään selvää. Siis mä kyllä toki tiedän, että laki on ollut ihan erilainen naisille ja miehille tosi pitkän aikaa. Ja että vasta 94 on avioliitossa tapahtuva raiskaus kriminalisoitu. Mutta mä oon ajatellut jotenkin sillä tavalla, että ollaan tultu pitkä matka ja että nyt viimein oltaisi tasa-arvoisia. Tässä vaiheessa mä siis soitin ihmisoikeuksiin perehtyneelle Marian Abdulkarimille ja pyysin sitä selostaa mulle rautalangasta, mistä tässä on oikein kyse. No voisin selittää sen mutkan kautta. Okei, jos sä nyt mietit Helsingissä paikkoja, joissa käyt säännöllisesti, miten helposti näihin tiloihin pääsee ihminen, joka liikkuu pyörätuolilla? Mikä osaa sanoa? Tai pitää miettiä. Niin, ja se liittyy taas siihen, että kun sä et itse käytä pyörätuolia, niin se on sä et tule tarkastelleet sitä ympäristöä siitä näkökulmasta, että onko tämä tila esteetön. Me huomataan ne asiat, jotka vaikuttaa meihin. Ja tosi usein ne muut asiat jää ikään kuin katvealueeseen. Niin silloin pitää kuunnella herkällä korvalla ihmisiä, joilla on erilaisia kokemuksia, mitä he kohtaa ja näin. Mikä sä teidät maksamaan 6 markkaa katsoakseni hiekkarantojen kuningatar kilpailua? Täytyy joskus tulla katsomaan kaunista naista kans joskus. Mihinkä te naisessa kiinnitette huomiota hiekkarantoon? Kaikkiin, joka paikka. Ja aloittaen mistä lähinnä? Sääristä ylöspäin. Jos mennään sukupuolikysymykseen, että jos puhut ikäisen nuoren naisen kanssa vaikka seksuaalisesta häirinnästä, niin saattaa olla, että hänellä on erilaisia kokemuksia siitä, kuin mitä sulla on itsellässä. Tai kehon liittyvä kommentointi, tai niin kuin vaatimus, jotka liittyy ulkonäköön, miltä nainen näyttää, miltä ei näytä. Niin kuin on naisella mahdollinen paikka, mikä ei tässä yhteiskunnassa. Piili on meidän naisten alituinen seuralainen ja tuomari. Ei kulu päivääkään, ettei me vilkaisisi kuvastimeen ja taas kerran tiukkaisi totuutta. Ja peilin kertoma totuus on aina arvoton. Se paljastaa meille mitään salamatta, miltä näytämme. Olemmeko kedon kukkanen vai kaalimaan ohdake? Vaikka niin lainsäädäntö uudistuu, se, että yhteiskunnassa ilmapiirit ja asenteet myös muokautuvat sen mukaan, että siihen menee oma aikansa.
niin silloin kun puhutaan siitä, että suomalaisessa yhteiskunnassa tasa-arvo ei vielä toteudu täysin, niin se viittaa siihen tiettyyn historialliseen vallan epätasapainoon, jossa mies on ikään kuin se normi ja se kaiken keskipiste, ja nainen on sille toinen. Mitä ruokaa sitten? Peruna ja kasvitta. Mitä mieltä siitä? Mä olen jotenkin sellainen niin kuin fiilis, että vähän niin kuin tällaiset arvot, sellaiset niin kuin Me Too-liike ja nämä asiat, mistä me nyt puhutaan, että ne niin kuin osalta vahvistuu, mutta sitten on paljon myös sellaista niin kuin meninismiä ja niin kuin näiden vastaisia juttuja, että ne vähän jotenkin niin kuin törmää keskenään. Onko mä kuvitellut tämän? Ootko sä, mitä mieltä sä oot? Ja mistä se ehkä johtuu? Mä sanoisin, että ihmiset, jotka on ehkä aiemmin vaiennettu ja työnnetty marginaaliin yhä enemmän, haluavat ottaa vallan haltuunsa, haluavat äänensä kuuluviin, puuttuvat epäkohtiin, jotka liittyy siihen, miten heitä kohdellaan. Ja totta kai mä huomaan, että konservatiiviset äänenpainot on nousseet ja vahvistuneet samaan aikaan, kun ihmisoikeuksien vaatimukset on niin kasvaneet. Melkoisesti on huippu-urheilun kuva muuttunut viimeisten parinkymmenen vuoden aikana, kuten tuosta Mairen ja Pirkon keskustelusta saattoi havaita. No, puhelut on Marianin kanssa selvensi asiaa. Sitten haluaisin kuulla Ninan näkemyksen siihen, että mitä semmoinen niin kuin valkoinen heteromies voi tehdä asialle, jos se ei kuitenkaan sitten näe jotain näitä epäkohtia, että miten sitten pitäisi toimia. Me puhuttiin siitä. Tärkeintä on vaan niin kuin kyetä kuuntelemaan niitä vähemmistöjä ja kyetä kyseenalaistaa se sun oma niin kuin asema ja etuoikeus, että ehkä mä en niin kuin näe koko kuvaa. Mitä sit sanot niin kuin siitä, että musta tuntuu, että monet ajattelee sillä tavalla, että tavallaan niin kuin tehdään kärpäsestä härkänen, että tavallaan joka pikku asiasta jaksetaan vääntää joku sen niin kuin iso rakenteellinen ongelma. Joku vertaisi sitä niin, että ajattelee niin kuin hyttysen pistoa, että se ei, niin kuin, se ei tunnu miltään ja se on aika mitätön, jos ei ole sun terveydelle vaarallinen. Mutta jos sä saat jatkuvasti hyttysen pistoa, niin ne rupeaa oikeasti tuntua pahalta. Audin myyntijohtaja Esko Kiesi puhuu naisesta Anna-lehden erikoisnumerossa otsikolla Auton ominaisuudet löytyvät naisesta. Ne kärjekkäät konfliktit ei synny tyhjästä. Tavallaan jos ajattelee niin kuin vaikka sitä incel-iskua, mistä tämä keskustelu vähän niin kuin lähti, niin ei se ole vaan niin kuin yhtäkkiä ruvennut vihaan naisia, vaan se on niin kuin pohjautunut just niistä pikkujutuista, että puhuu alentuvasti. Ja sitten se niin kuin rakentuu siihen, että miten paljon me sallitaan niin kuin sitä sortavaa käytöstä. Ja vaikka ne voi tuntua pikkujutuilta, niin ne on osia siihen isompaa kuvaa kuitenkin. Ja nämä uteliaat katseet tähyilevät bulgaarialaisia voimistelutyttöjä, voimistelijatyttöjä ja nämä tytöt neuvostoliittolaistyttöjen kanssa. Voitko kertoa siitä, että kun sä oot puhunut näistä asioista, niin mitä sä oot saanut kokea sitten? Onko tullut jotain paskaa niskaan? Netissä tulee tosi alentavaa henkilökohtaista tavallaan niin kuin lokaavaa kommenttia, että mulla on niin kuin yritetty etsiä mun työpaikkaa, musta on jaettu kuvia, musta on jaettu tarinoita, musta on jaettu valheita, musta tehdään pilkkaa, halutaan tavallaan kohdentaa muhun se niiden suuttumus sitä aihetta kohtaan. Siis minkä takia tästäkin huolimatta sä sitten jaksat kirjoittaa ja niin kuin käsitellä asiaa? Mä puhun tästä mielelläni avoimesti. Ja mä valehtaisin, jos mä väittäisin, että se ei niinku välillä pääsisi ihon alle. Ja mä haluankin kiittää sua siitä, että sä ylipäänsä kirjoitit sen kommentin siihen mun videon liittyen. Joo, mitä? Sait niinku mut itteni ajattelemaan asiaa uusilta kanteilta. Kiitti siitä. Ja ei mulla oikein muuta. Niin, mut kiitos ajasta. Joo. Ja hyvää päivän jatkoa. Kiitos samoin. Niin, palataan. Jännittävää. Yes. Yes. Kiitos. Moikka. Moi moi. Yes. Moikka. Moi. No, tervetuloa mun toimistolle. Täällä mä teen hommia. Tuli kuki. Se incel-video sai myös jonkin verran sellaista palautetta, että verorahat menee suoraan viemäriin. Ja mä kunnioitan sitä näkemystä. Mä myös veikkaan, että tääkin video tulee saamaan paljon sellaisia ylämäärätyskommentteja. Ja se kiinnostaa mua ilmiönä todella paljon, minkä takia ihmiset kokee niin. Mä
vilpittömästi toivoisin yhteydenottoja ihmisiltä osoitteeseen jaakko.kesoja@yle.fi ja toivoisin kuulevani aiheesta lisää, jotta siitäkin voisi ehkä tehdä video. Nähdään ensi kerralla. Kiitos, kun katsoit tämän.